Morjes. Mä yhdistän nytte vlogin ja hyötyliikunnan ja kaiken mahdollisen nimittäin kuvaamalla ulkona. Voi yhdistää arjen pienet askareet ja sitten tämän vlogin yhteen, niin saa kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Plus, että täällä on ihan hyvä keli. Niin täällä on semmonen niinku valoisampi meininki kuin tuo meidän kotona. Meillä on aika pimeetä siellä. Niin se on ihan hyvä. Täällä on ihan sairaan liukasta. Varsinkin eilen, kun oli just sillä sopivasti sulanut ja jäätynyt, niin sitten tulee tämmönen ihana luistirata. Ja sitten kun koira vielä vetää, niin sitten on kyllä kuolema lähellä. Miksasin eilen uuden rumpukoverin? Mehän tehdään aina niin, että me aina kuvataan muutama rumpukoveri sillä samalla kertaa. Ja sitten mä miksailen niitä sen mukaan, kun mä ehdin. Ja sitten Juho, sen jälkeen kun se miksaus on valmis, niin sitten Juho parsii niistä äänen ja kuvan yhteen. Ja sitten viskotaan tuubiin ja sitten Otto vähän fiilistelee, että oliko helppoa tai vaikeaa. Ja Otto voisi ehkä tehdä jonkun V-logauksen sitten, kun saadaan se ulos. Niin, että millaista oli nyt tämä kyseinen kappale tehdä. Ja niissä on ihan hauskaa yleensä niissä rumpukovereissa se, että tulee nytkin oli semmonen biisi Blinkiltä kuin toi Stockholm Syndrome, mikä on ehkä semmonen, että mitä mä en ole kauheasti kuunnellut aikaisemmin. Niin se on hauskaa, että niistä sit löytyy jotain semmosia uusia. Se oli niinku yllättävän hyviä rumpujuttuja siinä, mitä ei tuu sillain kuunneltua normaalisti ihan sillä korvalla. Ja mitäs muuta? Mä kuulin, tai siis luin netistä, että Flappy Birdin, siis se tekijä, aikoo ottaa sen pois. Tai siis pois linjoilta sen pelin. Mä en tiedä, voiko sitä sitten pelata enää, jos se ottaa sen pois. Ei se kai missään netissä kai sillä lailla kauheasti. No ne mainokset tulee netistä, mutta et voisiko sitä pelaa, jos se on puhelimessa jo valmiiksi, niin vaikka se ottaa sen pois. iTunes App Storeista ja Google Play Storeista. En tiedä. Toivottavasti ei ole. Toivottavasti voi. Me tehtiin semmoinen pieni Flappy Bird -pelausvideo tossa, mutta toivottavasti Juho ehtii sen nyt postata vielä ennen kuin se on jo ihan old news, koko Flappy Bird. Sitten sellaista juttua vielä. Et meillä oli tuolla Instagramissa yhden kuvan alla semmoista pientä keskustelua, että mikä pitäisi olla meidän niinku fanien se semmoinen niinku kutsumanimi. Että olisiko se niinku jengi kattoo vaan kun mä vlogaan täällä pihalla, mutta ei se mitään. Niin että olisiko se Mädärit, olisiko se Crafters, olisiko se joku muu. Mädärithän on semmoinen nimi, mitä me ollaan niinku läpällä kutsuttu itsemme. Niin se nyt vois, en mä tiedä, se on ehkä vähän jo käytössä. Mut sitten Crafters, se vois olla ihan hyvä. Mut tuleeks muit niinku mieleen? Jotain muita nimityksiä, miksikä haluaisitte itseänne kutsua? Eihän se meistä tokki. Ei meidän ei tarvista keksiä, voitte keksiä itse. Laittakaa kommentteja, jos tulee mieleen. Mutta se Crafters on ihan hyvä, koska se taipuu myös englannin kieleen. Mutta fiilistellään vielä hetki. Katsotaan, mitä siitä tulee.